Terveisiä vaan Nikolle, veljelleni niin siis. Ei voi olla totta, se siis väärin. <laughs> Varsinkin nuorempana tapahtuu usein näin, että meidät sekoitettiin. Mä saatoin aina sanoa, että mulla on kaksi veliä, että, että älkää mua syyttäkö näistä pahoista teoista. Oliko se sitten niin tai ei? En kommentoi sitä tässä tilaisuudessa. Tämäkin toimii sitten varmaan jotenkin. Tossa nyt, tota on koitettu tiivistää, mistä on kysymys, kun on lähtenyt Itämerityön kautta tätä purkamaan tätä ravinnekysymystä, niin se on johtanut keskustelemaan tai kehittämään ravinteiden kierrätystä. Ja kun puhutaan ravinteiden kierrätyksestä, niin silloin puhutaan puhtaasta ruoasta. Puhtaasta ruoasta, kun puhutaan, niin puhutaan pellosta ja maaperästä. Ja kun puhutaan maaperästä, niin puhutaan samalla ilmastosta nämä kaikki asiat liittyy yhteen. Sen, sen, tässä on saanut oppia tässä, tässä tota, työn kuluessa, kun tätä Itämerityötä on tullut tehtyä. Ja, ja oikeastaan on, olen joutunut uudelleen opettelemaan niin kuin, ma, no, maatalouden käytäntöä kyllä, mutta oikeastaan maatalouden teoriaa sitten opiskelemaan ensimmäistä kertaa. Ja siitähän tämä kierrätys hyvinkin pitkälle kaikki lähtee. Tämähän on Teille useimmille jo tunnettu tämä, tämä tota kehä, joka me ollaan BSAGssä kehitetty. tähän muistuttaa aika paljon tätä professori Hintonin esittämää, esittämää mitkä sitä nyt olisi nimittänyt, mutka tai kier, kiemurainen tie. Eli tässä on samat elementit kuin mitä siinä. Ja me ollaan, niin kuin, niin kuin hyvin tiedätte su suurin osa teistä, niin koitettu analysoida sitä, että miten Nämä kukin vuotokohta täältä saataisiin muutettua niin jatkumoksi, että ei tulisi niitä kustannuksia, mitä näistä vuodoista syntyy, niin, niin ilmastolle kuin merellekin. Tosiasiahan on, että tämä antaa vähän väärän kuvan, tää, tää, tota, tämä kehä tuosta ravinteiden kierrosta, niin kuin täällä kävi jo aikaisemminkin ilmi, niin, niin, niin huomattava osa tuosta ravinteiden kierrosta ja sen hukkaantumisesta tapahtuu faktisesti tuossa peltoviljely kotieläintuotanto akselilla. Eli kotieläintuotannostahan palautuu pelloille ravinteita <coughs> lannanmuodossa, <coughs> mutta mikä tässä nyt on asia ytimessä, niin palautuu varsin tehottomasti. Eli hukkaprosentit on todellakin niin valtavia kuin mitä Lassi esimerkiksi tuossa aikaisemmin esitti. Tämä on ehkä tämä kuva siinä mielessä hyvä Pitää mielessä kuitenkin, kun tuossa oli puhetta siitä ekodesignista, Timo Mäkelä, puhuit, että se on nyt niin kuin tulossa EU-ssa. <coughs> niin oikeastaan ei kannata ajatellakaan tätä ravinteiden kierrättämistä ja Itämeren puhdistamista ja ilmaston tilan parantamista ilman, että tämä koko paketti olisi ikään kuin tämmöisen niin kuin ekodesignin kohteena. Itse asiassa tuo koko, koko kierto pitää saada siihen kuntoon, että näitä vuotoja ei tule ja että sillä voidaan sitten konvertoida tuota, teollisia, tai korvata teollisia lannoitteita ja saada siitäkin myöskin hyötyjä irti. Tämä mä sanoin jo tässä vaiheessa Raivo Kauppilalle, että kyllähän Jarakin voi näitä tuottaa, näitä orgaanisia lannoitteita. <laughs> Ei tämä ole ristiriidassa sen kanssa. No niin, siitäpä tullaankin siihen just, että näähän on kuitenkin niin kuin ohjauskeinojen kohteena nämä lannoitteetkin nykyisellään, mutta ne suosii teollisia lannoitteita. Okei, mennään, tota, mennään eteenpäin. Tämäkin on teille tuttu. Tähän nyt on nyt lisätty, mä olen paljon puhunut tästä, että nyt presidentti Putin on antanut meille pienen oppitunnin haavoittuvaisuudesta, koska mehän hyvin tiedämme, että valtava osa energiasta EU-hun EU tulee Venäjältä ja myöskin valtava osa typpilannoitteiden raaka-aineista. Toki sanon nyt vastaan jo <laughs> Raivolle jälleen, että, <laughs> että tuota, lannoitteiden raaka-aineista tulee paljon ja se voitaisiin korvata muualta tulevilla tota, raaka-aineilla. Mutta kun kriisi tulee, niin siitä yhtäkkiä huomataan, että ei niitä reittejä olekaan. Yhtäkkiä me ollaan ilman tota, jos ei me olla varauduttu siihen. Ja tähän professori Hintonkin viittasi hyvin, tuossa on Marokon kuningas on se, jonka jos hänen pallinsa kaatuu, niin silloin meillä tulee, tulee tota fosforipula aivan väistämättä. 80 prosenttia EU-alueen lannotefosforista tulee Marokosta. Ja sittenhän se leviää tietenkin muihinkin välimeren maihin, ja meillä on äkkiä niin kuin 95 prosenttia näistä fosfaatti- varannoista kriisin kohteena. Ja Siilijärvi on sitten ainoa tehdas, josta tavaraa saa, ja sehän on Jaran omistuksessa, ei EU-maalaisen firma omistuksessa tunnetusti. Eli tämä on siis muutakin kuin Itämeri-kysymys. <coughs> tämä on todellakin muuta, ja se, tässä on erittäin tota, tärkeä pointti tässä kuvassa, ja se on tuo hiili. Se ei mielestäni ole nyt tänään ollut riittävästi esillä tota, Marin puheenvuorossa oli, oli tota, tämän ilmastonmuutoksen niin kuin kiihtyvä nopeus. Se ei ole mikään uutinen kenellekään. Uutinen voi ehkä joillekin olla se, että varsinkin Yhdysvalloissa on viime aikoina ollut paljon tutkimusta tästä asiasta. Ja, ja on aika vedenpitävästi pysty osoittamaan se, että itse ilmastonmuutoksesta aika suuri osa johtuu siitä, että tota hiiltä on irronnut maaperästä voimaperäisen maatalouden mukana erosio. Ja tietenkin myöskin niin kuin kasvaneiden satojen muodossa, niin hiiltä on, on lähtenyt maaperästä runsaan mitoon. ja, ja tota, se on syy siihen, että välttämättä satotasot ei enää kasva, koska maaperä ei pysty enää hyödyntämään niin näitä ravinteita, joita sinne pannaan. Lannotteiden muodossa oli ne sitten tai organisia. Eli samalla, ja tähän lisättynä se, että semmoinen maa käyttää parhaiten ja sitoo parhaiten ravinteet, jossa on oikea määrä, hiiltä, oikea määrä vettä, oikea rakenne, nämä, nämä on ne asiat, joiden ympärillä tämä ravinteinen kierrätys perustaltaan pyörii. Eli käytännössä ainoa niin kuin toimiva keino niin kuin energiasäästön lisäksi äh, ilmastonmuuton jarruttamiseen on tällä hetkellä sitoa hiiltä taivaalta takaisin maaperään. Ja mä olen aika vakuuttunut siitä, että tämä keino on myöskin se, se tota, jolla ainoastaan voidaan saada, takaisin, tai sa saada ne satotasot, joilla niinku tämä tulevaisuuden kasvava ihmismäärä voidaan ruokkia. Jos halutaan nostaa satotasoja nykyisestä, meidän on pakko sitoista hiiltä takaisin maaperään, ei pelkästään ilmastosyistä. Jos me ei tätä tehdä, niin erosio jatkuu, ja varsinkin ää, niillä alueilla, tossa, jotka ohimennen mainittiin, niillä ei ole varaa otteisiin, joiden maaperä on muutenkin aika huonossa kunnossa ja altteinta. Nimittäin kehitysmaissa ja muualla. Ja, ja näissä ja kehittyvissä maissa. Ja näissähän on niin riskit suurimpia sen suhteen, että tulee todellinen ruokakriisi. Eli tämä hiilikysymys maatalouden perustekijänä täytyy nyt niin palauttaa sille kuuluvaan arvoon. Ja se pitäisi nyt sitten näkyä hallitusohjelmassa. Siis tämä tilaisuus on nyt hallitusohjelmaa varten, että jokainen, täällä on kaikki jonkin sortin asiantuntijoita täällä alueella ja tuntee, poliitikkoja ja vaikuttajia, niin jokaisen tehtävähän on vaikuttaa hallitusohjelmaan omalta osaltaan niin, että saadaan tota, nämä tässä jo esillä olleet ongelmat ratkaistuksi. Ei pelkästään Itämeri, eikä pelkästään Keltainen meri, eikä ilmasto, vaan siis myöskin niinku ruokaongelma, suuresti ottaen ruokaongelma. Siitähän tässä on myöskin kysymys. No, tässä se Tämä on ihan konkreettinen juttu jokaisessa maassa tai jokaisella maanviljelysalueella, että mitä pitää tehdä. Eli maaperä huippukuntoon, sillä se, sillä se homma lähtee liikkeelle. Ja toinen tietenkin sitten tulee tähän lisäksi, mistä me nyt ollaan niin kuin väännetty tässä jo jonkun aikaa. Eli koska, koska tota, lihantuotanto ja kasvintuotanto on aika pitkälle eriytynyt, niin on tunnettu se, että tota, lantaa kertyy tiettyihin paikkoihin liikaa ja toisaalla sitä on taas liian vähä, mikä johtaa. Ylikuormitukseen tietyissä paikoissa ja toisella sitten taas ongelmiin liian vähäisten ravinteiden takia. Ja nämä ei ole siis ristiriitaisia, näitä molempia asioita, mitä tässä on mainittu, niin tarvitaan, jos halutaan puhdas Itämeri ja puhdistaa ilmaa yhtä lailla. Tässä nyt on vain niin näytteen vuoksi, että missä sitä Suomessa syntyy ylijäämää. Sitä syntyy tosiaankin siellä, missä on ruusasti lihantuotantoa. Tässä tapauksessa tuossa ylemmät rinkulat on seutu, jossa on naudanlihan tuotantoa ja, ja Alemmassa rinkulassa on tyypillisesti sitten sialihan ja tota, kanalihan tuotantoa. Ja, ja sitten mitä no tässä... Seuraavasta kuvasta näkyy sitten fosforipitoisuudet, niin samoille hälyttävillä seuduille sitten kohdistuu tietenkin fosforipitoisuuden nousu. Ja tämähän on ongelma ydin Itämeren kannalta, että näitä alueita, sitä fosforia pitäisi pystyä kuljettaa tota muualle, jos mielitään saada Itämeri Me, tai saaristomeri tässä tapauksessa niin kuin siinä tahdissa kuntoon, kuin mihin Suomen hallitus itse asiassa sitoutui tota Baltic Sea Action Summitissa, 2010, Eli nyt on nykyisellä hallituksella on loistava tilaisuus panna tämäkin asia kuntoon. Se ei jäänyt viimeisellä hallituskaudella rempalleen, mutta siinä ei tapahtunut mitään aktiivisesti uutta. Rahaa kyllä tuli, mutta ei tullut sellaisia varsinaisia uusia konkreettisia toimenpiteitä kuin hyvin pienessä mitassa. Ja nyt olisi kyllä korkea aika panna tämä asia kuntoon. Tämä seuraava kuva osoittaa sen, että se kuntoonlaitto ei faktisesti vaadi tavattomasti investointeja, koska Esimerkiksi nyt biokaasulaitoksiin joko rakenteella olevia tai olemassa olevia, jotka, voi, jotka osallistuu tämän ää, lannasta lannotteeksi prosessin niin kuin kehittämiseen, niin niitä on jo paljon. Investointeja on tehty. Suomessa on tosi hyvää teknologiaa, paikatelle maailman parasta teknologiaa tämän asian ratkaisemiseksi. Mutta nämä pitäisi nyt vain saada liikkeelle nämä asiat sillä tavalla, että nämä firmat, jotka on innovaatioita tehneet, niin niille tulisi niin kuin liikevaihto tätä kautta ja, ja tulisi referenssejä ja tulisi näyttömahdollisuuksia viedä sitä teknologiaa ulkomaille muuallekin maailmaan, missä nämä ongelmat on paikotellen jopa pahemmin päällekkäyviä kuin täällä meillä. Ja nimenomaan Kiinassahan niin kuin ylilannoitus on valtava ongelma ja tunnettu paikka niin kuin valtaville markkinoille myöskin. Niin, niin tota, tämä nyt haluaa osoittaa sen. Ja ihan käytännössä Suomessa ollaan varsin pitkällä tämmöisen niin kuin prosessoinnin kehittelyssä, eli separoidaan vain typpiä fosfori edelleen jo tilatasolla, sitten kehitetään logistiikkaa, että saadaan se biokaasutukseen, määrätysjäännöksestä tehdään kierrätyslainotetta, ja, ja tota, niin edelleen saadaan se takaisin sinne, mistä, minne se kuuluukin, eli maaperään kaikessa yksinkertaisuudessa. On, on monia muitakin teknologioita, nämä pitäisi kaikki panna vaan rinnakkain Suomessakin ja katsoa, mikä toimii parhaiten missäkin olosuhteessa Täällä jo kuultiin aikaisemmin Tuota, että se ongelma on jo puoliksi ratkaistu. Fosforihomma on niin sanotusti hanskassa myös yhdyskuntajätevesien suhteen. Kunhan typpi saadaan samaan linjaa, niin ollaan jo hyvin pitkällä. Ei tarvita kuin vähän, vähän tota hyvää tahtoa suurin piirtein. Eli tämäkin osoittaa, että meillä on näitä teknologioita ällistyttävän paljon itse asiassa. Kun tätä asia on tässä tahkonnut vuosikausia, niin sen on huomannut, että innovaattoreita Suomessa riittyy Riittää myös kolmosen ulkopuolella ja ehkäpä juuri siellä. Uh, tästä nyt ihan vaan niin kun kertauksen vuoksi, mitä on lannotteet. Tota, jos ei sitä nyt, ei mennä siihen sen tarkemmin. Mutta tämä on nyt se, mihin, tota, mihin, mihin meidän pitää niin kun keskittää ajatuksemme. Tarvitaan se tekniikka maatilalla ja tai sitten pitämällä logistiikka yhteyksissä, tarvitaan teknologiaa ja näitä innovaatioita sitten edelleen jalostuksessa. Koko tämä on se paketti, mikä meidän pitää saada kuntoon kertauksen omaisesti. No, tässä nyt sitten, kun, kun tota, tätä hommaa on tullut tehty, niin me päätettiin, päätettiin tota, vaimoni Saara Kankarinan kanssa, että ei jäädä nyt tähän, tähän tota, vaan saarnaamaan tästä asiasta, vaan itse asiassa innovaatiot on nopein tapa päästä eteenpäin. ja tota, Sen takia me perustettiin Uusi yritys nimeltään Soil Food, joka hyvin pitkälle tähtää, siis tähtää oikeastaan juuri tähän, että saadaan prosessista tehtyä tästä lannasta ja muista sivuvirroista tehtyä orgaanisia lannotteita. Ää, tässä ei, me, ei meillä itsellä ole sitä käytännön osaamista. Tuossa se lukee, että tämä on yhteisyritys biokasvu osakeyhtiön kanssa, joka on 8.2. perustettu, tässä äsken hieman jo viitattiinkin. Ja tota, ja Biokasvulla on niin kuin, sivuvirtojen osaaminen Suomessa nimenomaan koskee orgaanisia lannoitteita. Jos joku on huolissaan, että tässä nyt meikäläinen tienaa, niin ei varmasti tienaa, vaikka, <tosilut> vaikka firma onnistuisikin loistavasti, niin kaikki raha menee joko tuotekehittelyyn tai sitten se lahjoitetaan tota, ympäristön suojeluun. Tämän sitoumuksen voi henkilökohtaisesti tässä tehdä. Ja Tämä on käytännössä, tämän idea on, on niin vipuvoima. Tässä nämä nyt tulee uudestaan nämä. Nämä asiat, mitkä tässä nyt ratkaisee maataloudessa ja näiden kuvattujen ongelmien käsittelyssä. Ravinteet, organinen aines, hummus, mikrobitoiminta, ne on ne hyvien satojen tota, perustekijät. En usko, että tässä kohdassa on ollenkaan eri mieltä, vai onko? Ei ole. Hyvä. Kun kerran itse olet mulle näin selittänyt, niin pakkohan mun on uskoa. <laughs> niin tuota. ja edelleen nämä sivuvirrat on tässä nyt se olennainen kysymys ja tota, tässä tiivistettynä kaksi syytä, mutta näiden kuntolaitolla niin saadaan kuntoon todellakin myös se puhtaan ruoan kysymys, josta tässä nyt nimenomaan on loppuksi kysymys. Kiitoksia.